Mä oon siis Remekse Irina ja tuun Tampereen Ensi- ja Turvakoti ry:stä tuolta Hämeenkadun turvakodilta, mikä aukesi maaliskuussa. Annen tavoin on vasta noin puolen vuoden kokemus turvakoti- ja järjestömaailmasta ja olen myös Tampereen kaupungilla pitkään toiminut ennen tätä työtehtävää. Toimi vuosia sosiaalipäivystyksessä päivystävänä sosiaalityöntekijänä ja sitten viimeiset 2 vuotta tein kaupungin lähisuhdeväkivaltatyötä ensin hankkeen muodossa ja koordinaattorina, ja kun työ vakinaistui, niin sitten sosiaalityöntekijänä kaupungin lähisuhdeväkivaltatyössä. Tältä osin niin mun näkökulmani on varmasti yhdeltä osin järjestöpuolella ja turvakotimaailmassa, mutta kyllä mulla ehkä toinen jalka on vielä siellä kaupungin työssä ja kuntasektorissa ja niissä asioissa, mistä silloin lähisuhdeväkivaltatyön sosiaalityössä niin näin ja koin. Ehdottomasti mun näkökulmani on nimenomaan käytännön väkivaltaa kohdanneiden käytännön sosiaalityöntekijän näkökulma. Et siitä mä lähden, sitä työtä mä teen päivittäin ja kohtaan näitä ihmisiä. Kiitos, että sain kutsun tulla tänne. Ja mä oon tänään itse asiassa aika monta kertaa jo kuullut erinäköisiä väkivaltaan liittyviä puheenvuoroja ja on pohdittu vähän perhesurmaa ja kunniaan liittyvää väkivaltaa ja sitten erinäköistä henkistä kaltoinkohtelua. Ja kyllä mun täytyy myöntää, että mä jäin ensimmäisenä, kun mulle annettiin tämä, tai pyydettiin puhumaan tänne, niin mä jäin pohtiin, että mitä on vaativa väkivaltatyö. Mä kävin siitä keskusteluja kollegoiden kanssa, kiitos heille, Jaana on täälläkin. Ja pohdittiin sitä, että mitä nämä asiat tarkoittaa. Et onko vaativa väkivaltatyö sitä, että perhe hakeutuu turvakodille. Siellä on yksi vakava väkivaltatilanne taustalla, mutta tilanne on kääntynyt sen kaltaiseksi, että perhe saa MARAK-riskin arvioinnista pisteitä 20 kappaletta. Perhesurman todennäköisyys on aika iso ja perhe ohjautuu siihen MARAK-työryhmään. Vai voisiko ajatella, että vaativa väkivaltapalvelu onkin sitä, että sattumalta puhelimesta tulee esiin tieto, joka avaa vuosia kestäneen ylisukupolvisen lapsen seksuaalisen hyväksikäytön ja vanhempien välisen väkivaltatilanteen. Tai onko vaativa väkivaltatyö sitä, että peruspalvelut eivät ole havainneet sitä henkistä kaltoinkohtelua, henkistä väkivaltaa, jonka takia tilanne onkin kriisiytynyt aika nopeallakin aikataululla ja edellyttää jo hyvin monialaista työskentelyä sen päätteeksi. Nämä on aika vaikeita niin kuin ihan tyypitellä ja määritellä niitä kriteereitä, sitä mistä Nanna puhukin, mutta mä ajattelen, että ehkä noi vaativan väkivaltatyön tommoset suorat syyt erilaisille asiakasohjauksille OT-keskukseen on vielä ehkä jokseenkin helpot. Korkean riskin asiakkaat, MARAK, siinä on pistemäärä 14, tai ammattilaisen vakava huoli siitä väkivallan uusiutumisesta. Vaino on ehkä hieman vaikeammin määriteltävissä, mutta se on kuitenkin nykyään jo noussut aika paljon esiin sitten, ja siihen on rikoslainsäädännössä myös olemassa tai rakennettu kriteerejä. Lapseen kohdistuvat vakavat väkivallan teot, seksuaalirikoskeissit, perheen sisäinen, perheen ulkopuolinen, kunniakäsitykseen liittyvä väkivallan uhka ja ihmiskauppa. Mut näiden lisäksi mä pohdin itse asiassa aika paljon sitä, että miten sitten nämä tilanteet, jossa se väkivalta on traumatisoitunut tämän henkilön tai tämän perheen. Ja tilanne onkin niin, että se väkivalta ei olekaan mikään suora syy näihin palveluiden ohjautumiselle, vaan se, että se saattaa näyttäytyä jollain muulla tavoin. Itse ajattelen esimerkiksi jonkun aikaa rikosseuraamusasiakkaiden kanssa työskennellessäni, että aika monella siellä on jonkunnäköinen väkivaltahistoria taustallaan, ja onko se vaikuttanut sit siihen päihteiden käyttöön ja omaan väkivaltaiseen käytökseen. Ja mietin myös niitä koulukiusattuja, jotka on sitten hakeutuneet mielenterveyspalveluihin ja mahdollisesti työkyvyttömiä ja niin kuin niin edelleen, niin se väkivallan kokemus siellä taustalla voi olla hyvinkin pitkän ajan takaa. Tai lapsi, joka oireilee somaattisesti ja myöhemmin selviää, että kyse on vanhempien välisestä väkivallasta. Väkivalta on
läpileikkaava, kaikki sektorirajat ylittävä, moniammatillista osaamista edellyttävä ilmiö, joka ei ole kauhean yksiselitteinen ja helppo tarttua ja helppo löytää niitä kriteereitä siihen. Nanna tuossa mainitsikin niistä kriteereistä. Ne on hienoa, että niitä on lähdetty pohtimaan tuolla tavoin. Se, mitä mä itse jäin siinä niin oikeastaan miettimään, niin on se, että vaikka OT-keskuksen tasolla ne kriteerit tiedettäisiin ja tunnistettaisiin, niin väkivalta-asioissa yksi keskeinen asia on myös se, että miten perustaso jäsentää sen väkivalta-asian. Kaupungin työssä ollessani jonkun verran koulutin Tampereen kaupungin perustason toimijoita sosiaali- ja terveysalalla, ja siellä havaittiin semmoinen, että väkivallasta kysyminen on ihan tosi vaikeaa. Ja jos sitä kysytäänkin ja se tulee selville, niin se halutaan hirveän nopeasti ohjata eteenpäin, semmoinen, että ei kuulu mulle, koska se on niin ehkä pelottavakin asia. Tämä on semmoinen asia, että jotenkin mä mietin sitä, että perustasolle pitää saada riittävä osaaminen siinä väkivalta-asiassa, jotta siihen OT-keskukseen ohjautuu ainoastaan ja oikeasti ne, jotka välttämättä sitä apua siellä tarvitsee. Paljon on perustasolla jo tehtävissä esimerkiksi niin, että pystyy kuuntelemaan ja kohtaamaan sen asiakkaan. Asiakasnäkökulmasta ajattelen myös, että pidän kovasti tästä jalkautumisen mahdollisuudesta. Ajattelen sen paitsi asiakkaan näkökulmalta, niin myös sen, että sillä tuotetaan sitä osaamista sinne perus- ja erityistasolle. Että sinne mennään mukaan ja seuraavan kerran sama työntekijä saattaa hoitaa sen asian yksin, koska on havainnut, että miten tässä asiassa mennään. Ja sitten ehkä toi tarjoaa mahdollisuuden sekä konsultaation että moniammatillisen työryhmän suunnitelmalliseen toimenpidesuositukseen, niin konsultaatiosta tässä on jo keskusteltu, mutta toi moniammatillisen työryhmän suunnitelmallinen toimenpidesuositus perustuu oikeastaan mun ajatuksissa sen kaltaiseen toimintaan, mitä MARAK-työryhmä tekee. Mä käynnistin Tampereen MARAK-työryhmän, joka on edelleen tällä hetkellä toiminnassa, ja MARAKin osalta, joka on siis korkeassa väkivallan uusiutumisen riskin uhreille ja perheille tarkoitettu työryhmä, jossa rakennetaan heille turvallisuussuunnitelma. Mua eniten mietityttää se, että MARAKia ei Pirkanmaan alueella tällä hetkellä tarjota kuin Sastamalassa ja Tampereella. Tiedän, että Lempäälään on työryhmä suunnitteilla, mutta se, että MARAKki täytyisi saada ehdottomasti niin kuin kaikille kansalaisille suunnatuksi palveluksi. Seri-tukikeskuksen kanssa on varmasti vähän samaa keskustelua. Tiedän, että niitä ollaan nyt ainakin keskusteltu, niitä perustamisia, mutta toivon, että tulee kaikille tavoitettu palvelu niistä. Mitä tulee tuohon koordinaatioon ja koulutukseen, niin tuossa perustason osaamisesta kun puhuin, niin THL on yhdessä turvakotien ja muutamien kuntien kanssa lähtenyt pilotoimaan EPRAS-verkkokoulutushanketta. Ja se EPRASin tarkoituksena on tuoda se perustason väkivaltaosaaminen kaikille sosiaali- ja terveysalan toimijoille. Mä toivon, että se tuottaa sitä osaamista sinne perustasolle, mutta mä ajattelen, että EPRAS ei yksinään riitä, vaan että pitää myös olla joku taho, joka jatkossa ylläpitää ja kehittää sitä koulutusta niin, että kaikki tulevat tulevaisuudessakin sen koulutuksen käymään. Uudet työntekijät tietävät mihin mennään. Ja sitten toi koordinoi kuntien ja järjestöjen kanssa tehtävää yhteistyötä asiakkaan oikea-aikaiset palvelupolut varmistaa. Niin kuin mä puhuin teille noista korkean riskin asiakkaista ja vainoista ja ihmiskauppaa ja lapsen seksuaalista hyväksikäyttöä ja kunniaan liittyvää väkivaltaa, niin pelkästään Tampereen alueella meillä on ihan valtava määrä jo olemassa olevia osaajia, olemassa olevia verkostoja, joiden toivon, että ne saadaan koordinoitua niin, että tämä palvelupolku toimii. Yksi, mikä varmaan on, mistä Nannakin nosti esiin, tuo MARAK-työryhmä. Mä jotenkin itse ajattelen, että järjestö ja poliisin puolelta maakunnallisessa MARAKissa ei ole mitään haastetta. Mutta mä en ole ihan vielä varma siitä, että saadaanko
niin kuin tietosuojan kannalta esimerkiksi muiden toistaiseksi vielä niin muiden kuntien asiakkaita hoidettua yhdessä MARAK-työryhmässä, mutta nämä on ehkä, jos ei ole yhteistoimintasopimuksia olemassa, mutta nämä ehkä asiat, mitkä sitten selkiytyy vielä. Mutta niin kuin tämä olisi sitä koordinaatio- ja koulutukseen liittyvää sitten asiaa. Ja sitten uuden tiedon tuottaminen. Me ollaan aika monessa LAPE-työryhmän kokouksessa puhuttu siitä, että tämä tilastointi ei ole yhteneväinen. Ja jollain tasolla se tilastointi pitäisi saada yhteneväiseksi, että me saataisiin tuotua ilmiöitä paremmin esiin ja saataisiin sitten vaikutettua niillä myös. Ja mä toivon, että tähän keksitään joku ratkaisu. Tämä on pienimuotoinen ja Tampereen kokoinen ja puhutaan lastensuojeluilmoituksista, mutta vuoden 2015 ennen väkivaltatyön pilottia verrattuna vuoteen 2016 niin lastensuojeluilmoitusten määrä Tampereen kaupungissa kuusinkertaistui. Ja ajattelen, että se ei liittynyt siitä, että näitä oli niin paljon edellisvuoteen verrattuna, vaan se liittyi siitä, että me sovittiin yksi yhtenäinen menetelmä, mihin me kirjataan kaikki nämä ilmoitukset sinne EFFICAan. Ja niin kuin tämän kaltaisia asioita olisi hyvä, että sais nostettua esiin. Yhteistyöstä ja vaikuttamisesta varmaan on jonkun verran tässä jo puhuttu, ja minusta tuntuu, että mun aika loppui just nyt. Kiitos.